Hyvät osakkeenomistajat, dear shareholders, tervetuloa UPM:n yhtiökokoukseen ja samalla seuraamaan perinteistä toimitusjohtajan katsausta. Olen täällä nyt 18 kertaa ja katselen tulevaisuuteen erittäin luottavaisin mielin. Tänään me pureudumme strategiaan, transformaation toteuttamiseen, tuloksiin, toimintaan vuodelta 2020, innovaatioihin ja niiden luomiin mahdollisuuksiin, kasvuun ja lopuksi omistaja-arvon kehittymiseen. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa kaikki tähän tilaisuuteen. Me kaikki UPM:ssä pyrimme kasvattamaan yhtiön arvoa, joka perustuu hyvään taloudenpitoon, vastuullisuuden integrointiin meidän strategiaamme ja jokapäiväiseen toimintaamme, kasvuun, transformaation nojaten maailman megatrendeihin. Toimintamme näkyy upealla tavalla omistusrakenteessa. Tästä kuvasta näemme sen, että meitä on tänä päivänä omistajia 118 000, joka on 16% enemmän kuin vuosi sitten. Meillä on kasvanut vastuullisten sijoittajien määrä 41%, ja kasvusijoittajat on yksi meidän suurimmista yksittäisistä sijoittajaryhmistä. Tämä näkyy meidän strategiassa ja se näkyy myös meidän omistajapohjassa. Me täällä UPM:ssä olemme teitä varten ja pyrimme rakentamaan tulevaa kasvua myös siltä pohjalta. Biofor-strategia ohjaa uudistumistamme kokonaisvaltaisesti. Tämä kuva kertoo UPM-strategiasta. Meidän tähtäimenä on Future Beyond Fossils, fossiilivapaa tulevaisuus, siihen pohjautuvat tuotteet. Toiminnan kulmakivet on tulokset, innovaatio ja vastuullisuus. Strategian ytimenä meillä toimii portfolio, ja jos katsotaan portfoliota, siellä liiketoiminnat, joissa on vahvan pitkän aikavälin kysynnän kasvunäkymät hyvät ja korkea kynnys tulla alalle, ovat niitä tärkeimpiä vetureita. Meidän toiminnan tuloksellisuus pohjautuu jatkuvaan parantamiseen, innovaatiot, uuteen teknologiaan, UPM-integroiduihin raaka-aineisiin, ja meidän vastuullisuus tietysti kokoaa kaiken yhteen niin ympäristövastuussa, sosiaalisessa vastuussa kuin myös taloudellista vastuusta. Megatrendit maailmassa johtaa tietysti meidän strategia sillä tavalla, että kaupungistuminen, ilmastonmuutos, uudet kuluttajat, e-commerce luo uusia mahdollisuuksia ja samalla haastaa meidän nykyiset liiketoiminnat. Mutta kaiken takana on tietysti 18 000 UPM-läistä, joita yhtiö haluaa kehittää työssään, luoda mahdollisuuksia urakehitykseen, huolehtia hyvästä ansiokehityksestä ja palkita erinomaisesta suorittamisesta. Tämä on kuitenkin tällaisen yhtiön tärkeimpiä kasvun moottoreita, koko henkilöstö. Ja tässä haluankin kiittää kaikkia UPM-läisiä erinomaisesta työstä myös haasteellisena vuonna 2020. Hyvät osakkeenomistajat, seuraavaksi keskitymme tuloksiin ja toimintaan UPM:ssä viime vuoden ajalta, yhtiön fokukseen koko toiminnassamme vuonna 2020, globaalin pandemian vaikutuksiin meidän liiketoimintoihin, tuloksen vertailuun, kilpailukyvystä huolehtimiseen, yhtiön taloudelliseen asemaan ja viimeisenä puhumme yhtiön hallituksen osinkoehdotuksesta. Viime vuosi oli todellakin poikkeuksellinen ja UPM:ssä oli tärkeää keskittyä tuloksen varmistamiseen, joka näkyy tämän kuvan vasemmalla puolella, ja sekä samanaikaisesti merkittävien kasvuhankkeiden hyvään toteuttamiseen. Jokaisella liiketoiminta-alueella on selkeät tavoitteet ja toimintaohjelmat tuloksen varmistamiseksi. Me palaamme niihin tuloksiin hetken päästä tarkemmin. Selluhanke Uruguayssa, noin 3 miljardin taalan yhteenlaskettu
Investointi on meille äärimmäisen tärkeä. Se on suurin koskaan tehty investointi UPM:ssä. Samoin biokemikaalien täysin uutta teknologiaa hyödyntävä hanke Saksassa, 550 miljoonaa, on meille tärkeä hanke. Sen lisäksi me katsomme jo myös tulevaisuuteen. Kasvun seuraava hanke on esiselvitys ja nyt tällä hetkellä basic engineering, tämmöinen perusselvitysvaihe meidän biopolttoaineen liiketoiminnan skaalaamisesta. Meillä on siihen kaksi mahdollista lokaatiota, kotimaassa Kotka ja sitten Keski-Euroopassa Hollannissa Rotterdam. Investointikoko tulee olemaan noin miljardi luokkaa. Mutta hyvät kuulijat, on selvää, että COVID-pandemialla oli merkittäviä vaikutuksia UPM:n liiketoimintaan. Meidän ykkösprioriteetti on ja on edelleen huolehtia, oli ja on edelleen huolehtia työntekijöiden terveydestä ja turvallisuudesta mittavilla varotoimilla, joita meillä jokaisessa maassa, jokaisessa toimipisteessä tehdään. Olemme pystyneet turvaamaan liiketoiminnan jatkuvuuden ja strategisten kasvuhankkeiden hyvän edistymisen. Pandemialla on ollut liiketoimintavaikutuksia niin positiivisia kuin negatiivisia, ja tässä ehkä ne merkittävimmät muutokset nähdään listattuna. Graafisten papereiden kysyntä Euroopassa laski noin 18%. Toisaalta sitten UPM Raflatac ja erikoispaperi liiketoiminta-alueet hyötyvät päivittäistavaroiden voimakkaasta kysynnästä ja verkkokaupan kasvusta. Sellu on koko tämän pandemia-ajan pysynyt hyvänä kysynnältään, ja sitä tietysti tukee erikoispapereiden pakkaus ja pehmopapereiden hyvä kysyntätilanne. UPM:n liikevaihto putosi 10,2 miljardista eurosta 8,5 miljardiin euroon noin 16% kaiken kaikkiaan vertailuvuodesta 2019. Tämä taitaa olla hiukan pienempi luku kuin silloin edellisen talouslaman aikana, pankkikriisin aikana oleva putoaminen, mutta yhtä kaikki erittäin merkittävä putoaminen. Tämä kuva on vertailukelpoista liikevoittoa kuvaava vesiputouskuva, ja tästä kuitenkin ja hyvin nähdään se, mistä ne suurimmat muutokset myös sinne liikevaihdon 16% putoamaan tulee. Hintojen alenema käytännössä lähes kaikissa liiketoiminnoissa, ehkä voimakkaammin paperissa ja selluliiketoiminnoissa, ja samoin toimitusten määrän lasku ovat ne merkittävimmät kaksi tekijää, jotka ovat vaikuttaneet niin liikevaihdon laskuun kuin myös tulokseen. Toisaalta olemme pystyneet muuttuvien kustannusten ja kiinteiden kustannusten ohjelmilla parantamaan sitä marginaalia ja tulosta, joka yhtiössä on saatu aikaiseksi, jotta meidän tuloskehitys on ollut vähintäänkin kohtuullinen. Siitä ennitäs vuodesta 2019, jossa teimme 1,4 miljardia euroa liikevoittoa 13,7% marginaalilla, putosimme noin 950 miljoonaa euroon, eli 11,1%, mutta pidän sitä hyvinkin kohtuullisena, ja nämä toimenpiteet, joilla me olemme pystyneet kustannuskilpailukykyä parantamaan, ovat olleet yksi merkittävä tekijä vahvan tuloksen takana. Tässä näkyy niitä toimenpiteitä, jotka me olimme pakotettuja tekemään, ja useat niistä on näitä tällaisia sopeuttamistoimenpiteitä, niin kuin näemme tästä listasta, mutta on meillä myös aika vahvasti jo vuonna 2020 ollut kasvuhankkeita, erityisesti erikoispaperi liiketoiminnassa. Me olemme hyvin selvinneet tästä kustannuskilpailukykyhaasteesta, ja kustannussäästöt ovat noin 130 miljoonaa euroa vuositasolla. Tämä on hyvä kuva käydä läpi liiketoiminnattain, missä meidän liiketoiminnat menee. Aloitan kuvan vasemmasta ylänurkasta UPM Biorefining liiketoiminnan kuvaamisesta. On selvää, niin kuin äsken sanoin, että selluliiketoiminnan hintojen lasku oli merkittävin vaikuttaja tuloksen putoamiseen vuonna 2020.
Tässä BioRefinen liiketoiminnassa meillä on 3 liiketoiminta-alueen. Meillä on selluliiketoiminta, meillä on siellä biopolttoaineen liiketoiminta ja sitten meillä on sahateollisuutemme. Ehkä yksittäisenä kohtana haluaisin todeta sen, että meidän biopolttoaineen liiketoiminnan hyvä meno jatkui. Vuonna 2019 teimme siellä yli 20% liikevoittomarginaalin ja sijoitetun pääoman tuottokin oli yli 25% ja 2020 edelleen oli hyviä lukuja. Seuraavaksi siirryn meidän communication paper business-alueeseen, jossa käytännössä käyttökate koko vuodelta, joka kuvaa ehkä parhaiten sitä rahavirtaa, kassavirtaa, mitä liiketoiminnasta tulee, oli yhteensä 300 miljoonaa. Vuosi oli haasteellinen niin kysynnän puolesta, niin kuin sanoin, 18% lasku kysynnässä ja myös hintojen kautta, mutta edelleen UPM-liiketoiminnassa Communication Papers edusti 300 miljoonan käyttökatetta vuonna 2020. Tämä kuvaa hyvin viimeisen 5 vuoden hyvää liiketoimintatilaa liiketoiminnassa, joka on haasteellinen. Jatkuva parannus on se, mitä me tiedämme joka päivä ja johon me joudumme. Kova kilpailu ja menestys meidän täytyy ansaita joka päivä. Oikealla reunalla päällekkäin meidän erikoispaperiliiketoiminta ja Raflatac. Kummatkin tekivät ennätystulosta vuonna 2020. Kummallakin liiketoiminta koki hyvää kysyntää, taikka liiketoiminnassa nähtiin hyvän kysynnän aikaa, ja sitä kautta myös niin hinnat kuin kustannukset oli hyvin kontrollissa. Erikoispaperiliiketoiminnassa meillä on ollut viime vuonna myös kasvua. Meidän Nordlandin kakkoskone käännettiin hienopaperiliiketoiminnasta erikoispapereihin, ja sen käynnistäminen ja käyntiin ajo tapahtui viime vuoden aikana. Samoin meillä laajennettiin meidän Kiinan Changshun tehtaan erikoispaperiliiketoimintaa merkittävällä investoinnilla, kapasiteettia avattiin pullonkaula-investoinnin. Raflatac on ehkä meidän liiketoiminnasta selkeimmin hyötynyt tästä vaikeasta vuodesta ja pandemiasta niin kysyntämielessä kuin kustannus- ja hintamielessä. Ja Raflatacin erinomainen tulos viime vuodelta on pääosin tietysti meidän hyvää omaa tekemistä, mutta myös kohtuulliselta osaltaan myös tämän pandemian aiheuttamaa myötätuulta liiketoiminnan kehityksessä. Energialiiketoiminta aina sieltä vuodesta 2017 vuosi vuodelta meidän tulos on parantunut ja kehitys on ollut positiivista. Me olemme pystyneet huolehtimaan meidän energialiiketoiminnan kannattavuudesta, marginaalista erinomaisesti ja siitä kiitos tietysti sinne energiabusiness-alueelle. Faneriliiketoiminta on meidän pienin näistä isosta 6 liiketoiminta-alueesta ja sielläkin olosuhteet huomioon ottaen säilyttiin ja pärjättiin erinomaisesti selvästi paremmin kuin edellisen laman aikana ja tulos on kohtuullinen kaikilla mittareilla katsottuna. UPM:n taloudellinen tila on vahva. UPM:n liiketoimien rahavirta edelleen vuonna 2020 vuotena, jolloin me ollaan aloitettu, tai oikeastaan jo vuonna 2019, merkittävät suuret yhtiön suurimmat koskaan investointiohjelmat. Vapaa kassavirta oli edelleen positiivinen, ja kuitenkin kokonaiskassavirta ja rahavirta oli hyvällä tasolla. Nettovelka, niin kuin tästä kuvasta näemme hyvin, on painettu hyvin alas, ja tietysti voi toimitusjohtajana sanoi, että on erittäin rauhallisella hyvällä mielellä, kun on samanaikaisesti yli 3 miljardin investoinnit käynnissä ja on silloin tase kunnossa, niin myös nämä haasteet, joita globaali pandemia on aiheuttanut, niin pystytään kohtaamaan hyvällä ja rauhallisella mielellä. Yhtiön hallitus
on tehnyt osinkoehdotuksen yhtiökokouksella 1,30 € osaketta kohti. Tästä kuvasta nähdään, että UPM maksaa lähelle 70% nyt rahavirrasta, kun meidän osinkopolitiikka sanoo 30-40%. Olemme todenneet jo vuosia, että 30-40% on pitkän tähtäimen ja pitkän aikavälin osinkopolitiikka, eikä sillä tavalla sillä ole kovaa lattia eikä kovaa kattoa. Tämä kuvaa ehkä kaikkein parhaiten tämä osinkoehdotus, jonka hallitus on tehnyt, siitä vahvasta uskosta tulevaisuuteen ja siitä vahvasta kassavirrasta, jota meidän transformatiiviset investoinnit tulee tulevaisuudessa tuottamaan. Hyvät osakkeenomistajat, seuraavaksi haluaisin siirtyä innovaatioihin, joilla UPM:llä on vain yksi tavoite. Meillä on tavoite luoda merkittävää uutta liiketoimintaa tulevaisuudessa. Innovaatiotoimintamme on tiukasti linkissä maailman megatrendeihin, tuotteisiin, joilla on hyvät pitkän aikavälin kasvunäkymät, kehitykseen ja niihin tuotteisiin, joilla on suojaa, joka tarkoittaa siis korkean alalle tulon kynnyksen omaamista. Näistä muodostuu UPM:n tiukasti ja hyvin johdettu innovaatiosalkku. Hyvät osakkeenomistajat, seuraavaksi katsomme näitä mahdollisia kasvun alueita. Ylärivissä kuvien yläpuolella näette meidän merkittävimmät innovaatioihin, teknologiaan, raaka-aineisiin pohjautuvat tuoteperheet, joita me viemme eteenpäin. Biopolttoaineet, joista puhumme vähän myöhemmin lisää. Biokemikaalit, jossa meillä on jo käynnissä merkittävä kasvuhanke. Biomedikaalit, jossa meillä on kaupallisia tuotteita jo useita. Biokomposiitit, josta ehkä tämä meidän ProfiDeck-lauta on selkeästi tunnetuin, ja sitten erikoispakkausmateriaalit. Nämä on ne tuoteperheet, joista UPM hakee tulevaisuutta ja kasvua. Ja totta kai tulevaisuudessa tullaan puhumaan vetytaloudesta ja vetytalouden luomista mahdollisuuksista. Kehitystämme ohjaa vastuullisuus ja kiertotalous. Nämä teknologiat ja innovaatiokulttuuri, jota me pyrimme luomaan yhtiöön, vahva patenttisalkku ja uudet teknologiat. Ja näiden kombinaationa UPM pyrkii merkittävään liiketoiminnan kasvuun myös tulevaisuudessa. Hyvät kuulijat, kuten sanoin, innovaatio on yksi keskeinen ajuri meidän transformaatiossa ja seuraavaksi voisimme katsoa lyhyen videon UPM:n biokemikaaleista ja biopolttoaineista.
Hyvät osakkeenomistajat, biokemikaaleista, biopolttoaineista, innovaatiosta siirrymme vastuullisuuteen. UPM:ssä meillä on yksi selkeä sitoumus ja tavoite. Teemme positiivista muutosta kaikkialla, niin toiminnassamme kuin tehtaillamme. Teemme positiivista muutosta ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi ja pitkän aikavälin arvon luomiseksi. UPM on sitoutunut tiedepohjaiseen tavoiteasetantaan YK:n 1,5 asteen tavoitteeseen, ja samoin olemme mukana kansainvälisessä koalitiossa, joka pyrkii nopeuttamaan Pariisin agreementin ja sopimuksen toteutumista 10 vuodella. UPM:llä on mahdollisuus 3 eri tavalla huolehtia siitä, että olemme mukana tässä näissä vahvoissa sitoumuksissa, mitä me olemme antaneet. Ensimmäiseksi meidän vaikutusmahdollisuudet metsissä, jossa ilmastopositiivinen metsänhoito ja biodiversiteetin edistäminen on meille tärkeitä. Meidän metsät kasvavat enemmän kuin me käytämme vuosittain, joka tarkoittaa sitä, että meidän hiilinielut kasvavat vuosi vuodelta. Toinen vaikutuskeino on tehokkuus meidän tuotannossa ja saada meidän päästöt alas. Meidän tavoitteenamme on 65% vähenemä CO2-päästöissä. Tähän meille on jo olemassa investointiohjelma, ei tietenkään ihan viimeisiksi vuosiksi sinne 2030 vuoteen tähdätessämme, mutta aika pitkälle me tiedämme jo, mitä voimme tehdä ja millä tavalla me etenemme tässä asiassa. 3, joka on erittäin suuri mahdollisuus UPM:lle, on tuotekehitys, uudet tuotteet, innovaatio, jossa korvaamme fossiiliset polttoaineet ja fossiiliset raaka-aineet uusilla mahdollisuuksilla, biopohjaisilla tuotteilla. Uskomme, että nämä liiketoiminnat kehittyvät kannattaviksi, hyviksi, kasvaviksi UPM-tuotteiksi tulevaisuudessa. Metsien ja luonnon monimuotoisuuden edistäminen on osa positiivista muutostamme. UPM:n biodiversiteettiohjelma on ollut jo voimassa noin 20 vuotta tai ylikin 20 vuotta. Aikana, jolloin kukaan ei biodiversiteettiohjelmista puhunut, UPM loi ensimmäisen biodiversiteettiohjelman, ja siitä me voimme olla yhtiössä ylpeitä. Sen avulla paitsi suojellaan, myös edistetään luonnon monimuotoisuutta. Me ollaan nähty jo hyvin paljon myönteisiä saavutuksia luonnon monimuotoisuudessa, ja me olemme koko ajan kehittämässä lisää meidän ammattitaitoisten ihmisten kanssa uusia mahdollisuuksia. Tämän lisäksi me olemme vuonna 2020 sitoneet 750 miljoonan euron valmiusluoton, sen marginaalin monimuotoisuustavoitteisiimme. Muutosjohtamisessa UPM kehittää, kannustaa, luo uramahdollisuuksia, huolehtii tuloksiin perustuvasta ansiokehityksestä. Se on meidän tavoitteemme koko meidän 18 000 henkilölle, jotka työskentelevät UPM:ssä. Harva teollisuusyritys on päättänyt vapaaehtoisesta bonusjärjestelmästä koko henkilökunnalle. UPM:ssä tämä päätös tehtiin noin 15 vuotta sitten, ja siitä se on minusta toiminut erinomaisesti. Se on vapaaehtoinen, tuloksiin pohjautuva, ja niin, että me olemme viimeisen 5 vuoden aikana maksaneet 300 miljoonaa euroa vapaaehtoisuuteen pohjautuvia tulospalkkioita, joka edustaa noin 3200-3500 euron vuosittaista bonusta keskimäärin UPM-läisille. Johtaminen niin sitoutumisena kuin mahdollistamisena on äärimmäisen tärkeä mittari yhtiön kehityksessä, ja sitä me olemme sitoutuneet parantamaan joka vuosi, ja näin on tietysti pitkän aikavälin trendinä myös tapahtunut. Työtä tarvii tehdä joka päivä, meidän täytyy olla johtajina huomenna eilistä parempia, ja yhteistyö täytyy toimia hyvin. Teemme positiivista vaikutusta myös yhteisöissä. Usein huomaamatonta, mutta meille UPM:ssä niin tärkeää yhteiskuntavastuuta kannamme myös näillä toimilla, mitä olemme viime vuonna tehneet. Tässä on 2 esimerkkiä siitä.
tai oikeastaan kolme esimerkkiä. Määrätietoiset toimet UPM-läisten terveyden turvaamiseksi kaikissa toimipisteissä. Me olemme luoneet mallin, jossa muun muassa näiden kasvosuojien tai maskien käyttömahdollisuus on kaikissa toimipisteissä helppoa, yksinkertaista ja myös suositeltavaa. Lahjoitimme 500 000 kasvomaskia terveydenhuoltoalalle, kouluihin, korkeakouluihin, paikallisyhteisöissä eri toimintamaissamme. Me myös avustimme täällä Suomessa huoltovarmuuskeskusta hankkimaan 30 miljoonaa maskia silloin, kun maskeista oli huutava pula. Tämä työ on meille joka päivästä. Tänä vuonna on taas eri teemat. Vuonna 2021 tulemme jatkamaan hyvää positiivista yhteisövaikuttamista. Kaikista tästä, mitä äsken puhuin, me saamme positiivisia tunnustuksia. Tämä työ saa laajasti tunnustusta, on ne sitten Dow Jones Sustainability Indexia tai on ne sitten Global Compactin lead partnershipejä tai erilaisia tunnustuksia. UPM:ssä on tärkeää, että me toimimme kaikessa tekemisessämme vastuullisesti. Hyvät osakkeenomistajat, seuraava teema on kasvu. UPM on uusiutumassa. UPM on vahvasti katsoo tulevaisuuteen. Me pureudumme tähän kasvuun sen reunaehtoihin, valittuihin kärkihankkeisiin, miten ne vaikuttavat meidän investointeihin tai miten ne ovat jo vaikuttaneet meidän investointeihin, miten ne kasvattaa meidän tuottoja ja viimeiseksi katsomme, miten se vaikuttaa omistaja-arvoon. Se on meille kuitenkin se tärkein. Portfolio ja sen kehittäminen on tietysti, sillä on oltava reunaehdot ja vaatimukset investoinneille ja hankkeille tulevat olemaan ja ovat hyvin tärkeitä. Niin kuin tässä nähdään, niin kestäviä ja turvallisia ratkaisuja me tarvitaan, joilla on vahvat pitkän aikavälin kysynnän kasvunäkymät, korkea kynnys tulla markkinoille ja sellaisia liiketoimintoja, joissa UPM:llä on kilpailuetu, onpa se sitten integroidusta raaka-aineista tai markkinaosaamisesta tai tuotantoteknologiasta. Ja tietysti viimeisenä eikä vähäisimpänä tiukat tuottovaatimukset meidän portfolion kehittämisellä on oltava. Kasvun keihäänkärjet luovat arvoa pitkällä aikavälillä. Meillä on kolme keihäänkärkeä. Jos aloitan tuolta oikealta puolelta, meidän molekyläriset biotuotteet, jossa biopolttoaineissa meillä on ensimmäinen laitos jo Lappeenrannassa toiminnassa. Toista suunnitellaan joko Kotkaan tai sinne Rotterdamiin. Ja sitten biokemikaaleissa Saksassa, Loinan kaupungissa meillä on jo projekti käynnissä, jossa 550 miljoonaa investoidaan. Keskellä keihäänkärkenä on korkean arvon kuitutuotteet, erityisesti sellu, mutta samalla myös meidän metsävarat, meidän metsävarojen kehittäminen. Meillä on noin 1 000 000 hehtaaria yhteenlasketut metsävarat ja niiden tuoton kehittäminen on jatkuvaa. Unohtamatta tietenkään monimuotoisuutta ja metsien hyvää kuntoa ja terveyttä. Vasemmalla keihäänkärkihankkeista voi mainita meidän erikoispaperit ja tarralaminaadit, jossa niin kuin kuulimme aiemmin, viime vuosi oli erinomainen. Kummatkin toimialat tekivät ennätystulostaan ja kummassakin on selkeitä kasvun hankkeita joko toteutettu tai viime vuonna oli toteutuksessa. Tämän kaiken takaa se, että me toimimme hyvin tehokkaasti ja kunnianhimoisesti meidän graafisissa papereissa, meidän vaneriliiketoiminnassa ja meidän energialiiketoiminnassa, joidenka rooli UPM:ssä on tietysti merkittävä niin hyvän kassaviran tuoton kautta kuin myös sitten liiketoiminnan kehittämisen uusien tuotteiden, uusien toimintatapojen ja vastuullisuuden näkökulmista. Sitten jos katsomme, hyvät ystävät, meidän hankkeita, tässä ensimmäisenä meillä on meidän maailmanluokan sellutehdashanke, joka on merkittävä askel tuloskasvulle. 3 miljardin
Yhdysvallan dollarin investointi Uruguayssa, joka koostuu siis kahdesta hankkeesta, Paso de los Toroksen kaupunkiin rakennettavasta sellutehtaasta ja siitä tehdasintegraatista, ja samalla sitten toisena osana on Montevideon syväsatama kokonaisuutena. Ja tästä nähdään, että työt kuvista nähdään, ja kohta näemme videon, näemme, että työt etenee vauhdikkaasti. Suunnitellut käynnistyminen on toinen vuosipuolisko, eli 2022 lopussa, ja aikataulu on muuttumaton. Me olemme hyvin aikataulussa, ja asiat etenee niin kuin on suunniteltu. Biokemikaalit on meidän toinen merkittävä transformatiivinen hanke. Teollisen mittakaavan biojalostamaa rakennamme 550 miljoonan euron investoinnilla Loinaan Saksaan, jossa tehdään vaihtoehtoisia materiaaleja, raaka-aineita fossiilipohjaisille tuotteille, kuten tekstiileille, muovipulloille, lentokoneen jääestolle, tälle hiilimustalle, joka on carbon black englanninkielellä, jota käytetään autorenkaissa, kumiputkissa. Yleensä mustat pinnat, esimerkiksi laptopin musta pinta, niin suurella todennäköisellä käytetään carbon blackia siinä niin kuin sen mustan aikaansaamiseksi. Suunniteltu käynnistyminen on vuoden 2020 loppuun mennessä, ja sielläkin aikataulussa olemme hyvin. Biopolttoaineiden kasvusuunnitelma etenee nyt seuraavaan vaiheeseen. Miksi sitten UPM voi tehdä erinomaista liiketoimintaa biopolttoaineissa? Niin perustuu kolmeen asiaan. UPM:llä on integroidut raaka-aineet. Pääosin tulemme käyttämään UPM-integroituja raaka-aineita, jotka on metsäbiomassaan liittyviä tähteitä. Me emme pyri hakemaan raaka-aineitamme ruokapöydästä, emmekä eläinperäisiä raaka-aineita, vaan meille tavoitteena on metsäbiomassa, ja siellä erityisesti tähteet on se meidän raaka-ainelähde, joka luo meille kyllä uniikin tämmöisen mahdollisuuden tehdä sitä tehokkaasti ja olla siinä hyvin integroituneita. Toinen merkittävä tekijä on se, että me olemme Lappeenrannan laitoksen myötä myös teknologiakehityksessä viety askel eteenpäin omaa tuotantomme. Se suunnitelma, jota meillä on kasvattaa tätä liiketoimintaa, perustuu osin vain siihen teknologiaan, mitä meillä on Lappeenrannassa, mutta me tulemme tuomaan uusia teknologioita ja sitä kautta luomaan vieläkin tehokkaamman kasvihuonekaasujen päästöaleneman liikenteen polttoaineisiin, meriliikenteeseen tai lentoliikenteeseen johtaviin polttoaineisiin. Liikenteen dekarbonisaatio varmasti on asia, jolla ilmastonmuutokseen on merkittävästi kontribuoitava. Monet asiat täytyy tapahtua, että tämä dekarbonisaatio tapahtuu huolella. Me tarvitaan sähköautoja, me tarvitaan liikenteen polttoaineita, me tarvitaan nykyisten moottoreiden teknologiakehitystä siihen suuntaan, että ne ovat kustannustehokkaampia. Meillä on kaksi sijoituspaikkaa tälle noin miljardin investoinnille, joko Kotka tai Rotterdam, niin kuin useimmin on mainittu. Olemme esiselvitysvaiheessa, teemme nyt sitä basic engineeringiä, jolla pystymme sitten määrittelemään teknologian lopullisesti, investointikustannuksen, markkinat ja sen lokaation, mihin tämä hanke laitetaan sitten kasvamaan. Ja tämä on UPM:n kehityksessä oleva hanke. Kaikki tämä tietysti johtaa siihen, että UPM on nyt merkittävästi muuttumassa. Meillä tämä kuva ehkä kuvaa kaikkein parhaiten sitä intensiivistä vaihetta, jossa UPM tällä hetkellä on. Viime vuonna 903 miljoonaa oli meidän kokonaisinvestoinnit. Tänä vuonna arvioidaan lähemmäksi 2 miljardin
euron yhteensä laskettuja investointeja ja edelleen vielä vuonna 2020 lähes miljardiluokan investointia. Tämä kaikki ei edes sisällä nyt mahdollista investointipäätöstä sitten ensi vuoden aikana, vuonna 2022, mahdolliseen liikennepolttoainekasvuun. Hyvät ystävät, nyt matkustamme Uruguayhin, katsomme millä tavalla projekti etenee niin siellä tehdastontilla kuin siellä meidän satamassa. Olkaa hyvä. Hyvät ystävät, seuraavaksi siirrymme transformaation ja kokonaiseen UPM:n kehitykseen. Tähän kuvaan olen ottanut aikajänteeksi 2009-2020 ja sitten tulevaisuuden. Ja kasvun kärkihankkeet, tuotevalikoiman kehitys kasvattaa tuottoja, rahavirtaa ja omistaja-arvoa. Kun vasemmalta lähdetään tätä kuvaa katsomaan, niin vuonna 2009 meidän liikevaihto oli 9,6 miljardia euroa. Silloin sinä vuonna 60% liikevaihdosta tuli meidän pääosin meidän paperiliiketoiminnasta ja noin 40% kasvavista, kehittyvistä, megatrendejä tukevista liiketoiminnoista. 2009 jälkeen meidän merkittävimmät muutokset yhtiön rakenteessa on ollut toimintamallin muutos, joka kuvaa tätä kuuden liiketoiminnan malli, kuvaa sitä meidän markkinaintegroitua mallia. Tulokset, tuloksen kehittäminen, taseen kuntoon laittaminen ja innovaatioiden määrätietoinen kohdentaminen kasvuhankkeisiin ja hankkeisiin, joilla saamme merkittävää kasvua tulevaisuudessa. Tätä osiota kutsumme transformaation ensimmäiseksi vaiheeksi. Tänä päivänä vuonna 2020 yhtiön transformaatio on edennyt merkittävästi niin, että meillä 65% liiketoiminnasta tulee tämän päivän kasvusta, tulevaisuuden kasvusta ja niistä hankkeista, jotka tukevat näitä megatrendejä, on ne sitten kaupungistumista, on ne sitten e-commercea tai on ne sitten uusia kuluttajia, fossiilivapaita tuotteita. Ja noin 35% tulee perinteisestä ei-kasvun toimialasta, merkittävästi paperiliiketoiminnasta. Jos katsotaan niitä tuloslukuja
kuuden viime vuoden keskiarvo meidän liikevoittomarginaaliin, siis 2015-2020, niin näissä kasvun liiketoiminnassa oli 16% keskimäärin ja meidän paperiliiketoiminnassa noin 5% keskimääräinen tuotto. Niin kuin äsken kuvasin, UPM on hyvin intensiivisessä vaiheessa kasvussaan ja meillä on yli 3 miljardin euron hankkeet menossa. Yhtä uutta vielä kehitetään sen päälle, niin meidän tulevaisuuden kasvupotentiaali niin marginaalimielessä kuin liikevaihtomielessä on kyllä hyvin positiivista. Meidän kasvun kärkihankkeiden EBIT-marginaali tulee olemaan tämänpäiväistäkin keskimääräistä tuottoa viimeiseltä 5 vuodelta vähintäänkin saman tasoa, jos ei parempaa. Tulevaisuus on tietysti hyvinkin merkittävä UPM:ssä uuden transformaation kautta. Me jatkamme tätä, me aloitamme uusia innovatiivisia kasvuhankkeita. Me keskitymme innovaatiossa varmaan tulevina vuosina vetytalouteen ja Power to X-tyyppisiin tuotteisiin, joissa voidaan tehdä jopa synteettisiä polttoaineita. Ja sitä kautta luomme edelleen liiketoiminnan kasvua tulevaisuuteen. Olemme merkittävässä vaiheessa muutosvaihettamme tai transformaatiotamme. Koko tämä ensimmäisen ja toisen vaiheen transformaatio näkyy meidän tuloksissa. Tässä vasemmalla näette liikevoiton, vertailukelpoinen liikevoitto sieltä 2009 aina tänne 2020, niin voidaan sanoa, että jos 2009 oli liikevoitossa pohja, edellisen laman pohja, ja 2020 me ollaan selvästi korkeammalla tasolla ja liiketoiminnan kehitys on ollut positiivista nämä vuodet. Vertailukelpoinen ROE kuvaa tietysti hyvin samanlailla samaa kehitystä. Ja se, mistä olen ylpeä ja UPM:ssä uuden kulttuurin pohjalta me tulemme huolehtimaan siitä, että meidän nettovelka ja velkaantuminen ei nouse tämän noin 2 kertaa käyttökate marginaalin yläpuolelle. Nyt me olemme tietysti erinomaisessa tilanteessa, kun olemme velaton yhtiö, mutta meidän tavoite ja sitoutuminen siihen, että me pidetään tase myös tulevaisuudessa kunnossa, on kyllä merkittävä muutos tässä transformaatiossa kaiken kaikkiaan. Hyvät osakkeenomistajat, olemme viimeisessä kalvossa omaa esitystäni, ja se tietysti mieltäni lämmittää, että se kuvaa omistaja-arvoa, millä tavalla UPM:ssä omistaja-arvo on kehittynyt. Tämä on meidän tärkein tehtävä, että yhtiön arvo kehittyy, paranee koko ajan. Ja jos katsoo näitä 2009-2020 ja vertailee niitä, niin osakkeiden markkina-arvo vuonna 2009 oli noin 4 miljardia euroa. Ja tänään tässä ja nyt meidän osakkeiden markkina-arvo on lähellä 17 miljardia euroa. Tämä on se, minkä takia yhtiössä kaikki nämä hankkeet on strategian ympärille rakennettu ja pyrimme sitä myös lisäämään. Omistaja-arvo on meille ykkösasia. Hyvät osakkeenomistajat, tässä toimitusjohtajan katsaus.